Mikko Leppilampi, pari vuotta sitten jätit tietyllä tavalla unelmien työn monen näkökulmasta hyväpalkkaisen duunin juontajana ja sitten päätit, että nyt tämä riittää, mä en enää halua tätä, mä haluan jotain muuta. Mistä tämä lähti, tämä ajatus? No joo, ehkä se niin kuin, kuulostaa tuolla tavalla suht dramaattiselta, mutta kyllä se on aika niin kuin monisyinenkin, että aikansa kutakin ensinnäkin. Ja sitten siihen liittyy aika isosti myös se, että mä oon siis alun perin kuitenkin teatterikorkeakoulun kautta niin kuin lähtenyt luomaan näyttelijän uraa ja sitä ammattia. Ja sitten elämä nyt vaan aina välillä niin kuin heittelee, että ne on, se ohjaa eri mahdollisuudet aina uusiin ja sitten tulee tietynlaisia tiehaaroja ja aina välillä tekee jostain syystä valintoja ja sitten se ajaa taas jonnekin. Ja sillähän tässä mennään, että kyllä tämä hyvin semmoista niin kuin reaktiivista tämä eläminen on, että niin kuin kaikin puolin, että on paljon asioita, joita ei ole ehkä välttämättä ihan niin suunnitellut ja sitten tapahtuu jostain syystä. Ja mulla tapahtui monta ihan sattumusta, että jos mennään ihan sinne, että mä pelasin niin kuin lätkää vielä silloin aikanaan, mä olin Kanadassa lukiossa, mä kirjoitin sieltä ylioppilaaksi ja olin lähdössä Montrealiin opiskelemaan sitten yliopistoon ja nimenomaan niin kuin filmituotantopuolta. Ja mä tulin sitten suorittamaan inttiä tänne Suomeen ja pelasin ja IFK Saajunnat loppuun ja ajattelin, että sillä mä sitten voin osittain rahoittaa sitä opiskelua siellä. Ja en enää haaveillut sinänsä niin kuin jääkiekkoilijan urasta, mutta mä ajattelin, että se on niin kuin hyvä tapa niin kuin yhdistää sitä opiskelun rahoittamista ja sitten sitä rakasta lajia, joka vielä oli niin kuin kuitenkin sille aktiivisena käynnissä. Sitten intin jälkeen niin tosi monet sitten kehotti, että miksi et sä pyri niin kuin teatterikorkeakouluun, että sun pitäisi olla esiintyjä, sun pitäisi olla kameran edessä tai lavalla. Ja mä ajattelin jotenkin, että no eikä, että ei se nyt ole niin kuin mun juttu, että kyllä mä siitä niin kuin tykkään, mutta että ei musta nyt varmaan sellaiseksi ole. Ja mua kiinnostui tosi paljon niin kuin ne kokonaisuudet. Ja sitten päätin kuitenkin, että ei vitsi, että jos mä jään sitten kuitenkin harmittelemaan sitä, että miksi mä en koskaan pyrkinyt, koska se kiehtoi se ajatus tosi paljon. Mä en kertonut kellekään ja mä täytin sitten ne ennakkotehtävät ja osallistuin pääsykokeisiin. Ja varmaan siitä syystä, että mulla ei ole mitään odotuksia, niin vaihe vaiheelta meni eteenpäin. Ja sielläkin sitten myöhemmin ymmärsin, että monta sattumusta ja tosi sellainen kuin rajatapaus olin. Mutta kuitenkin sovin siihen ansambleen ja mä pääsin sitten teatterikorkeakouluun, jolloin oli ensimmäinen tämmöinen niin kuin, iso niin kuin heitto tässä elämässä omissa suunnitelmissa. Ja päätin niin kuin katsoa sen kortin ja jäädä sitten Suomeen. Ja siitä sitten niin kun heti ensimmäisen vuoden jälkeen niin satuin väärään aikaan tulee maanantai-aamuna kouluun. Meillä ei ollutkaan teatterihistoriaa ja sitten voi vitsi, että kerrankin mä olin ajoissa ja niin kun ehdin tänne. Ja sitten siinä oli kaverit oli sitten sanoi, että et saa lähes sinne koekuvauksiin. Mä sanoin, mihin koekuvauksiin? Mä en tiennyt. Sanoin, että joo, että lehdessä oli ilmoitus, että Perttu Leipän uusi leffa. Että ne avoimet koekuvaukset, kaikki on menossa sinne ja ne kävi jo perjantaina osa. Ja sitten mä sanoin, että no ei mulla tässä muutakaan, että mä lähden sitten sinne mukaan. Ja sitten siinä meni kans vaihe vaiheelta sitten eteenpäin ja satuin saamaan sen pääroolin ja siitä vielä sitten pääosa Jussin. Ja silloin se oli ikään kuin niinku taputeltu, että hei, että nyt tästä se niinku lähtee. Se oli hyvä startti. Se oli tosi hyvä startti, mutta se oli just niinku osoitus siitä, että ei se ollut niinku suunniteltua, vaan että elämä niinku ajoi ja heitti siihen, mutta jossain alitajunnallisesti varmaan sitten rupesi intuitiivisesti tekemään myös päätöksiä sen suhteen. No sitten tapahtui monia asioita, pitkään taistelin sitä vastaan, että kyllä mä haluan niin kuin keskittyä tähän näyttelijän hommaan ja mä ymmärsin sen jotenkin, että kyllä se niin kuin vähemmän, mutta syvemmin ajatus, joka niin kuin myöhemmin sitten niin kuin puhkesi kukkaan, niin se silloin jo jotenkin niin kuin siellä alitoisesti kyti, että jos mä tähän niin kuin syvennän, niin kyllä se tästä lähtee. Mähän lähdin jo losiinkin sitten yrittäen siellä ja kaikkea, että kyllä mä niin kuin laitoin kaikki niin kuin likoon. Mutta siinä tapahtui sitten myös tämmöinenkin heitto, että yhtäkkiä mä olin keikalle lähdössä ja sitten katsoin vielä telkkarista niin kuin Euroviisuja. Mä olin, mitä ihmettä, että Lordi on voittamassa niin kuin Euroviisut Suomessa. Ja no sitten se voitti. Ja mä ajattelin, että eihän tämä nyt muhun liity mitenkään. Oli vaan aika mahtavaa, että hard rock, halleluja. Ja sitten lähdin keikalle ja siitä sitten meni muutamia kuukausia eteenpäin ja sitten tuli yhteydenotto ja sanoi, että hei, niin, että Suomihan muuten järjestää ne seuraavat Euroviisut, että tulet koko ajan esiintymään. Mä ajattelin, että no en mä nyt rupea juontamaan. Ja sitten mä kuitenkin ajattelin, että no mä menen, kun kaikki muutkin menee. Se toimi hyvin Jaanan kanssa ja meidät sitten valittiin. Ja se oli semmoinen iso
päätös oikeastaan silloin, että uskallanko mä lähteä tällaiseen hommaan. Ja siitä lähti mun niin kuin juontajahommat, että 120 miljoonaa ihmistä katteli niin kuin livenä, kun painettiin menee. Mutta se taas avasi sit sen portin, että ruvettiin tarjoamaan niitä TV-töitä. Tämä on pitkä niin kuin, on nyt selitys tästä niin kuin kaukaa haen, että mikä johti mihinkin, mutta silloin vielä sanoin ei, kunnes sitten Losissa asiat meni niin, että rahat loppui ja päädyttiin sitten vielä eroon ja tytär oli sen ikäinen, että piti rupea miettimään, että missä alkaa koulu. Sitten mä tein silloin sen päätöksen, että nyt palaan Suomeen ja katsotaan uudestaan. Vähän niin kuin tämmöinen toiseen pankkiin, missä mulla oli tilit ja sain sieltä 30 tonnin starttilaina ja lähdin siitä taas niin kuin ponnistaan. Ja sitten tuli yhtäkkiä Berliinin filmifestareilla, oli agentuurien kautta siellä tapaamisissa ja ajattelin, että nyt täältä lähdetään niin kuin grindaa jotain. Ja sitten Markus Selin soittaa mulle ja sanoi, että onko tärkeä palaveri, mä sanoin, että ei johda mihinkään. Okei, no, lopeta se kohteliaasti ja lähde kävelemään hotelli Ritsiin kohti ja kuuntele. Selitti näin, että mä tiedän, että sä et lähde tällaisia niin kuin vihdeohjelmiin ja juontajaksi, mutta nyt kuuntele tää, että Maikkari Jorma Sairanen soitti ja tarvii palveluksen. Marko Byström on lähdössä neloselle toiseen ohjelmaan, nyt jää tontti vapaaksi ja ne haluaa nyt tosi nopeasti tehdä oman ratkaisun ja ilmoittaa, että hei, me olemme nyt niin kuin päätyneet siihen, että me halutaan freesata tätä hommaa ja valita toinen. Ja, mä oon neuvotellut sulle sellaisen liksan, että sä et saa sitä mistään muualta. Se on 3 vuoden diili. Sä teet sit näin ja näin paljon ja sit lopun aikaa sä voit olla Lontoossa tai Losissa yrittää sitä näyttelyä. Ei tule vaikuttaa mihinkään. Sitten mä olin siellä Ritsi-aulassa jo toisessa puhelimessa sairaana. Sitten siinä on Selini ja Renni ja Antti Jokinen ja Jesse Frykman silloin siinä hovalla. Mä katon niitä, mutta eikö tämä tuhoa mun näyttelijäurani? Ei se tule vaikuttaa mihinkään, että ei sillä ole mitään merkitystä. Sitten mä olin silleen, että no, sit mä muodon vuoksi kävelin sen Ritsin aulan niin vaan ympäri tälleen. Tuli, no, kai mä sitten. Hyvä. Sitten sairaana puhelimeen niin silleen, että joo, kiitos, mahtavaa, että lennät huomenna Suomeen ja sitten vaan tehdään sopparit ja muuta. Että nyt eikö tämä ole tällä puheen niin kuin sovittu. Mä sanoin, kai se on joo, selvä. Sitten tuli 3. puhelin, Rita Tainolaan siellä, niin kuin se, että joo moi, että mä oon jo kirjoittanut valmiiksi tämän, niin kuin Markuksen kanssa saneltiin tämä niin kuin tiedote, että se menee näin, että joo, tosi hieno hyppää tämmöiseen juttuun, ja mä vaan kuuntelen sitä, että selvä, seuraavana aamuna koneeseen, ja sitten iltapäivälehdet, Mikko Leppilämme syrjäytti Marko Byströmiin. Eli taas se ajo vaan, mutta niin kuin ikään kuin siihen, mihin ei ollut tarkoitus. Sitä kesti sitten se. Mä huomasin, että se rupesi vaikuttamaan tämä niin kuin juontajuus ja se identiteetti, niin kuin mä ajattelinkin, niin siihen, että ei sitten välttämättä enää nähdäkään niin selkeästi, vahvasti niin kuin näyttelijänä pelkästään. Ja se, että palkkaako esimerkiksi niin kuin ohjaajat, niin kuin roolittaako ne sua johonkin draamarooleihin ja epokkijuttuihin ja muuta, niin kuin, että sehän häiritsee totta kai, jos ajatellaan kotimaista yleisöä ja muuten, ja sitä keskittymistäkin. Mutta silti mä sain näytellä kuitenkin koko ajan. Mä näyttelin ja mä teinkin ihan niin kuin hyvinkin juttuja siinä. Mutta se pikkuhiljaa enemmän ja enemmän, koska sehän menee niin, että jos mä itse tunnen sisälläni näin, että mä haluaisin tulla tunnetuksi ja tunnustetuksi näyttelijänä. Mutta se, mitä mä teen ulospäin, ei tue sitä identiteettiä, vaan mikä näkyy enemmän ulospäin, on juontajuus. Ja mua niin kuin jotenkin niin kuin häiritsi se. Mä otin kyllä jalan pois oven välistä ja mä arvostan tosi paljon sitä juontajapestiä ja suoria lähetyksiä ja viihteen tekemistä. Se on ihan oma niin kuin maailmansa ja siitä rupesi tulemaan semmoinen niin kuin erikoisosaamisala. Et kyllä se oli mulle vahva identiteetti myös, mutta sitten jossain vaiheessa mulle rupesi tulemaan siis semmoinen olo, niin kuin, että saaks mä tästä enempää, onko mun niin kuin enempää annettavaa. Et mä en voi niin kuin opetella tavallaan määräänsä enempää asioita ulkoon tai puhua nopeammin tai olla rennompi tai jotenkin. Ja varsinkin se, että jos musta itsestä rupesi tuntuu siltä, että niin kuin, mä en tiedä, että onko mun tähän enempää annettavaa. Kuulosteleks niin kuin ittees, että milloin alkaa jurppimaan liikaa? No ei se ruvennut jurppimaan sinänsä, vaan se, että mä huomasin, että se rupesi vaan niin kuin vahvistumaan se ajatus siitä, että et jos mä nyt teen jotain ratkaisuja, niin mä menetän sen ikään kuin sen mun alkuperäisen sen intohimon ja sen niin kuin näyttelijyyden tietyllä tavalla. Että mä saatan helposti sitten niin kuin jäädä tähän ja sitten saattaa tapahtua sellaisia asioita, että okei, että no sä ootkin ollut jo niin kauan tässä tai hei, me halutaan vähän tuoreempaa verta tai sä et olekaan ehkä välttämättä sieltä mainostajat enää niin kuin haluaa jotenkin ja sitten se rupeaisi niin kuin hiipumaan. Ja mulla oli tosi tärkeää se, että jotenkin tämmöinen ajattelu, että kerran sitä eletään ja mä haluan itse tietyllä tavalla olla, että se on oma ehtoista myös se oman elämän niin kuin
eläminen ja eteenpäin vieminen. Ja se jotenkin tuli tosi hyvään kohtaan niin kuin se, että 10. kausi Tanssitähtien kanssa -ohjelmaa, joka oli kuitenkin mulle se lippulaiva, niin kuin prokkis siinä. Ja sitten jotenkin se vaan tuli tosi vahvasti se olo, että se kesti niin kuin pari vuotta se prosessi jotenkin siihen pisteeseen. Että mä tein niin kuin jo tosi paljon telkkaria, niin kuin, että mä olin ottanut jalan pois ovesta, mä tein niin kuin laajaltikin useampaa eri ohjelmaa. Ja sitten mä vaan niin kuin päätin sen, että jos mä nyt sitä teen, niin mä en varmaan koskaan sitä tee. Ja tää on niin kuin hyvä tällainen milestone. Ja, että mä haluan niin kuin omaehtoisesti ikään kuin jättää nyt tilaa sille muutokselle tapahtua. Ja mä haluan tulla muistetuksi ja tunnustetuksi niin kuin näyttelijänä. Ja se vaatii sen, että mä panostan silloin siihen. Ja se oli tosiaan semmoinen niin kuin ihan suoraan sanottuna se lypsävä lehmä, jonka mä siinä tapoin. Mutta kyllä mun mielestä niin kuin, että unelmien tavoittelussa ja sen unelman seuraamisessa, niin se ei ole pelkästään sitä, että sulkee silmät ja haaveilee siitä, että se tapahtuisi, vaan että se on ensisijaisesti sitä, että sulla on se vahva intuitio, se visio, joku semmoinen suunta, ja sitten sä rupeat konkreettisesti toimimaan sen eteen ja tekee valintoja ja ratkaisuja, jotka tukee sitä. Ja se vaatii riskinottoja. Jos haluaa jotain saavuttaa, niin se ei saakaan tulla helposti. Ja, se vaatii tuommoisen päätöksen. Sitten kun mä ilmoitin sen ja jäin ikään kuin tietyllä tavalla lainausmerkeissä tyhjän päälle, niin totta kai mä olin miettinyt niin kuin sen, että kauan mä pystynyt tästä taloudellisesti kestämään, ja mä olin valmistellut sitä. Ja totta kai mä olin puhunut myös ohjaajien ja tuottajien kanssa. Mutta mä odotin, että se kestäisi niin kuin pari vuotta, esimerkiksi se, että tulisi semmoinen tietynlainen, niin kuin, että unohdetaan vähän ja sitten voi lähteä rakentamaan uudestaan. Mutta mun onneksi, ja se oli myös tosi mielenkiintoista huomata, että se melkein jopa riitti se, että ihmiset tiesi sen, että nyt mä tulen niin kuin fokusoimaan tähän. Ja mulla oli kuitenkin jo sen verran niin kuin työnäyttöä ja muuta, että se oli huvittavaa, että se tavallaan tapahtui niin kuin melkein yön yli se, että kun mä ilmoitin, että kiitos, tämä oli tässä, että mä sain tosi paljon, mutta mä en usko, että mulla on enempää niin kuin annettavaa tässä, että nyt mä keskityn niin kuin taiteilijuuteen ja niin kuin tavallaan luovempaa ilmaisua. Ja se jotenkin niin kuin avasi sit ihan niin kuin saman tien sen, niin kuin sen boksin, että sieltä rupesi tulemaan sitten niin kuin keskusteluita ja tarjottiin rooleja ja että hei, tämähän kuulostaa tosi kiinnostavalta, että jos meinaa niin kuin oikeasti niin kuin tähän keskittää. Sitten tapahtui tämä, mä mainitsin sen vähemmän, mutta syvemmin, että vähemmän asioita ympärillä, jota kaikki vähän niin kuin raapasee pintaa ja tekee ihan all right. Ja sitten yhtäkkiä, kun sä keskitätkin sen, niin kun, että suljet ulkopuolelta asioita ja keskität siihen yhteen asiaan, niin sieltä löytyykin totaalisesti niin kun, uusi universumi, jossa on vähintään yhtä paljon taas ammennettavaa. Mutta silloin se niin kun, tavallaan se syventää sitä identiteettiä ammatillaan. Se on hämmentävää, miten universumi vaan tarjoaa, kun antaa joku tyhjön sille ja sitten se vaan menee noin. Mutta hei, noista näyttelijäduuneista, niin sä puhuit tuosta Los Angelesista. Ja nyt uusi sarja, Los Angelesin kuningas. Esität siinä pääosaa, jos mä ymmärsin oikein, niin vanha lätkäpelaaja, jolla on jotain luuloja itsestään ja näin poispäin. Niin siitä, mutta ennen kaikkea niistä sun losivuosista, olisi kiva kuulla vähän, minkälaista se oli ja miksi se sit oli liian iso vuori kiivettäväksi? No se, kun mä lähdin siihen ihan niin kuin rehellisesti sanottuna niin, kuin niin että siihen oli pohjalla oli tosi tiivis jotenkin tuuni rysä oikein silloin, kun oli ne Euroviisut, tuli vielä siihen, että mulla oli siinä vuonna, koska mulla oli niin kuin 5 leffaa, ja sitten mä tein kaupunkiteatterissa vielä Hairspray -musikaalia, ja levy oli tullut ulos, ja sitten oli ne Euroviisut siinä vielä, ja sitten mä muistin semmoisen, niin kuin, että oli joku Hesarin tämmöinen kolumni, missä oli niin, että me tehtiin siis Andre Wikströmin kanssa Nevada-ohjelmaa, joka piti tulla johonkin torstai-illan niin kuin silleen myöhään, että se on niin kuin semmoinen vähän ylvistyyppinen niin kuin rennompi. Joo, ja sitten kun siinä oli vielä niin, että sitten tulee vähän niin kuin, että tanssimalla sisään ja laulamalla, ja sitten siinä oli joku kolumni kirjoitettu, että ja nyt se vielä tanssiikin, eikö tämä ole vähän liikaa? Ja sitten se oli niin kuin semmoinen, sitten oli jotain niin kuin tämmöisiä vielä absurdeja, semmoinen City-lehti tai kun teki tämmöisen jutun, missä ei ollut edes niin kuin haastateltu, vaan oli vaan alan
tekijöiltä kysytty niin kuin tämmöisellä teemalla kuin että kotimaisen elokuvan kassamagneetti tai jotain. Ja sitten mut oli sit niin kuin ilmoitettu jotenkin ylivoimaisesti siinä hetkessä niin kuin kotimaisen elokuvan kassamagneetiksi. Ja sitten siinä oli semmoinen kuva vielä napattu jostain tuotannosta, missä niin kuin, tai varmaan jotain promokuvia tai mikä, mutta semmoinen, missä mä oon ilman paitaa, niin tukka märkänä, niin kuin näin. Ja sitten mun mutsi reagoi silloin siihen silleen, että nyt tää, niin kuin, nyt ei ole hyvä. Että nyt tää rupeaa kääntyy vähän vastaan. Ja sitten just sitä ennen oli vielä joku semmoinen, mikä oli Keisarikunta-leffasta, semmoinen niin vanhan ajan kuva, kun se on semmoinen epokkileffa 50-luvulta. Se on hattu päässä, tai vai olisiko ollut ilman hattu, mutta semmoinen, niin kuin, että se näyttää semmoisen, että se on kuin semmoinen vanha 50-luvun niin kuin Suomi-filminäyttelijä. Ja sitten siinä luki niin kuin Tauno Paloon verraten, että Mikko Suuri. Ja mulla oli siis aidosti varmaan kaksi leffaa alla. Jos toisesta oli se Jussi tullut, mutta ei mulla ollut mitään, niin kuin, ei mulla ollut sillä tavalla kannuksi tai työkaluja. Ja mä rupesin olemaan tosi varovainen siinä mun ilmaisuudessa tekemisessä. Koska mä ajattelin koko ajan sitä, että ihmiset on kyllästynyt muuhun ja mä varmaan on, että mä pelkäsin niinku falskiutta ja tuommoista. Se meni koko ajan ilmassa, meni varovaisemmaksi, ja sitten se ei ollut kivaa. Ja sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun sitten Euroviisu-hässäkkä ja huumas oli aikamoista pyöritystä, ja siihenkin oli muuten tämä, että sama kuin sen Tanssitähtien kanssa, että se median ja ikään kuin heidän valitsemaan yleisön reaktio oli se, että ei tota. Että toi vanha oli parempi ja ei tota ja toi on liikaa kaikkea, toi on tosi imelä ja ärsyttävä ja sit tuli toi Eurovist juttu niin sitten, että joo, että ei väärä valinta ja niinku, että tää on joku tämmönen, niinku, että miksi toi. Sit mä ihmettelin niinku sitä, että mitä mä oon niinku tavallaan ehtinyt tehdä niin väärin, että ikään kuin, että ei ansaitse mitään niinku sympatiaa tai muuta. Se oli kattu siitä Jussi Patsaasta. Mut se oli varmaan vaan nyt, kun sitä ymmärtää paremmin myös sitä, että oli aika pitkään tullut niinku nostetta ja hehkutusta alkuun. Ja sitten se jossain vaiheessa niinku riittää. Ja sitten on aika ajaa alas ja sitten taas niinku voidaan nostaa. Ja niin se vaan menee. Mutta toi, se oli mulle ihan puhtaasti semmoinen, että nyt mä lähden ottaa vähän happea ja tilaa. Että mä menen takaisin ikään kuin koulun penkille. Että mä menen kursseille, mulla oli jäänyt vähän kuitenkin silleen teatterikoulun kesken, mä en ole vieläkään valmistunut. Ja kun rupesi duuneja tulemaan, niin sitten mä mietin, että nyt on semmoinen hetki, että mä haluan niin kuin syventää sitä mun niin kuin näyttelijyyttä. Ja sitten siellä lähti vaan asiat vetämään sitten taas summa summarum niin kuin monen reitin kautta niin, että sitten joku kästää ja olikin, että hei, että sä oot kiinnostava, että onko sulla manageri täällä, että no ei ole, no hän esitteli tonne. Sitten mä päädyinkin tosi isoon talliin ja sitten yhtäkkiä lehdet kirjoitti, että Mikko Leppilampi samaan talliin Brad Pittin kanssa ja jotain. Ja sitten siellä oli, että Mikko lähti valloittamaan Amerikkaa ja kaikki, että voi ei, niin kuin, että nyt taas niin kuin alkaa se niin kuin paineet ja se maitojuna niin kuin, riski tässä ja pelko. Ja sitten totta kai sitä kautta rupesi tulemaan se, niin kuin, että no okei, nyt mun on sitten niin kuin breikattava jotenkin ja sitten siihen laittoi kaikki likoon ja kyllä mä niinku treenasin ihan hullun lailla, kävin niinku näyttelijän työtunneilla, eri kursseilla ja aksenttia ja fyysisesti ja sitten aina välillä kävin Suomessa tekemään mitä tahansa keikkaa, että sai taas niinku niitä kuluja kuitattua, että se oli tosi kallista ja Lilja oli pieni silloin ja oli aupairin mukana niinku hoitamassa sitä ja oli kaksi autoa ja päivähoidot ja kurssit ja se oli ihan niinku törkeä. Niin ja sit se on niinku sitä, että sä periaatteessa sun pitää tottua niin kuin hylätyksi tulemisen tunne, koska siellä on semmoinen klassinen sääntö, että noin 100 koekuvausta yhtä keikkaa kohtaan. Että se on niin kuin normaalia, että sä vaan treenaat, pusket, käyt tunneilla koekuvauksissa koko ajan, opettelet vaan tekstejä ja valmistaudut kaiken likoon ja sitten tulee aina vaan niin kuin se, että ihan kiva, mutta ei. Ja lähellä oli, tosi lähellä oli. Niin kuin muutamat jutut, että oli jo ihan niin kuin, että mä jo ehdin siellä haaveilla siitä, että meidän partsilta näkyy semmoinen niin kuin Hollywood Boulevardin ja La Brean kulmassa semmoinen niin kuin oikein klassinen semmoinen seinä, missä on aina sitten nämä ensi-ilta-leffoja niin kuin kuvat. Ja sitten muistan, että Malin Åkerman, joka on ruotsalaislähtöinen kanadalainen näyttelijä, jonka kanssa mä päädyin sitten nyt tekemään muutama vuosi sitten ihan ruotsalaisen musikaalileffa, mutta me ollaan tavattu aikoinaan silloin lukioikäisen jossain kotibileissä Torontossa ja sitä kautta niin kuin mä ajattelin jotenkin, että Maalin on niin kuin breikannut täällä, että se on niin kuin, siinä oli joku
Watchmenin niin kuin juliste ja sitten silloin mä olin Ackerman ja sitten mä ajattelin, silloin niin kuin päätin, että jonain päivänä niin mulla on nimi tossa ja niin jotenkin se on semmoinen Hollywood-kyltti näkyy tuolla ja silloin Oscareihin kun mentiin, niin siitä niin kuin limot kääntyi siitä alhaalta ja nähtiin se koko hässäkkä siinä ja me asuttiin 12 kerroksessa, Scarlett Johanssonin kämppä oli seiskassa siellä alhaalla ja tiedätkö silleen, niin kuin, että mä kävin... Skenessä. Niin, ja mä kävin mun kursseilla niin kuin mun scene partner, kenen kanssa tehtiin 1,5 kuukautta niin kuin kohtauksia yhdessä, Ben Stiller ja siellä oli Cameron Diaz ja se oli niin kuin, siis se oli ihan silleen yhtäkkiä niin kuin tuntui, että hei, että mä oon nyt täällä. Niin tulee sellainen olo, että aika paljon työtä samaan aikaan, useita eri produktioita. Mites toi loppuun palaminen, onko se osunut sun kohdalle useita kertoja? Se on ihan mielenkiintoista se, että koska mä oon ymmärtänyt, että se on aika salakavalaa myös semmoinen, että ei se ole sellainen selkeä niin kuin merkki jotenkin, että nyt, se on, nyt sä kaadut ja sit sä oot siinä. Ja se voi mennä niinkin pahaksi varmasti, mutta mutta semmoinen, varmaan semmoinen aika pitkä, vähän niin kuin krooninen joku sellainen niin kuin väsymys ja loppuunpalaminen, joka näyttäytyy taas sellaisena ja on näyttäytynyt semmoisena niin kuin ikään kuin epävarmuuksina tai jos sä oot väsynyt, sulla ei energiaa ikään kuin huomioida muita tai niin kuin, ottaa vastaan kritiikkiä tai jotain muuta, niin kyllä se on niin kuin jossain vaiheessa silloin, ne on semmoisia kasvukipuja myös ja omien rajojen tavallaan löytämistä, mutta että on tullut niitä hetkiä, milloin huomaa, että nyt ei ole vaan jaksanut tietyllä tavalla olla asioiden päällä. Ja, ja on ollut niitä hetkiä, milloin on ollut esimerkiksi vaikka siviilielämässä on ollut vaikeampaa ja erilaisia vaiheita ja sitten niin kuin kauttaaltaan sellainen joku niin kuin väärin ymmärretyksi tulemisen tunne, joka nyt on hyvinkin yleistä varmasti niin kuin tietyissä vaiheissa kaikilla, mutta se, että mä taistelin sitä just nimenomaan tätä identiteettiristiriitaa vastaan, että miksei mua nähdä tällaisena ja miten muka ensin oltiin innostuneita niin kuin artistina ja näyttelijänä, mutta yhtäkkiä niin kuin ei enää kiinnostakaan ja miksei musta tykätä ja ikään kuin semmoisia kipuiluja, niin kyllä ne on tiettyjä, siis ihan selkeitä oireilua sellaista, että on vaan niin kuin poikki, eikä ole niin kuin kapasiteettia niin kuin käsitellä niitä asioita ja olla niiden päällä. Mutta ihan sellaista, että mä olisin jotenkin joutunut pitämään niin kuin jotain taukoa tai jotain, päästänyt sen niin, kuin niin pitkälle, niin sellaista ei ollut. Et se on ollut varmaan semmoista, niin kuin, sen huomaa niin kuin niissä hetkissä, että kun alkaa loma, niin se yleensä on se ensimmäinen viikko, niin kroppa pettää ja sitten on niin kuin todella kipeä. Mutta kyllä mä enemmänkin sanoisin sen niin kuin sellaisesta, että jos sulla on kaikkea, sulla on mahdollisuuksia ympärillä ja sulla on helvetisti niin kuin hyviä juttuja, ja sit sä et tunnista niitä, vaan sä näet vaan niin kuin epäkohtia ja negatiivista, niin se on musta tietynlainen merkki siitä. Ja sitä on ollut paljon, varmaan 12 vuotta. Joo, ja siis tohon liittyen, kun sä oot ollut kuitenkin sellaisessa asemassa, että sulle tarjotaan oikeastaan enemmän kuin sä kerkeet niin kuin realistisesti kaikkea tekemään. Tai niin, kannattaisi tehdä. Niin, mutta sit kun se tulee siinä se haaste, että toi viihde tai viihteen tekeminen tai taiteen tekeminen on niin mielenkiintoisia juttuja, että eihän tekisi mieli sanoa millekään ei. Mm. Koska on makea juttu, että tulee teatterihomma, että okei, no kyllä mä tämänkin ehkä pystyn tähän skulaan. Niin se kertoo ehkä tietynlaisesta sitkeydestä sun kohdalla, koska on tapauksia myös, missä on tarjottu ja siitä on tullut niin totaalinen seinä vastaan. Niin, ja siinä on just se, tämä ristiriita, niin kuin sanoit, että luonne on sellainen, että mä oon aina ollut pienestä asti, ja mä huomaan sen nyt omassa pojassa, että on hyvin samankaltainen, että se niin kuin luontaisesti se kiinnostus niin kuin asioita kohtaan on tosi niin kuin vahva, ja se intohimon suuntia on niin monta, että oikeastaan niin kuin pienestä asti, että jos mä katsoin mäkihyppyä telkkarista, niin ennen kuin kisa oli ohi, niin mä olin leikkimässä mäkihyppääjää, tai sitten sieltä saattoi tulla Zorro, niin sitten mulla olikin naamio, ja mä olin leikkimässä Zorroa, tai niin kuin, ja sama niin kuin ikään kuin myös uran aikana ja aikuisiässä, niin se, että mä innostunkin yhtäkkiä yrittäjyydestä, ja sitten mä oonkin ihan niin kuin täysillä niin kuin yrittäjä ja sarjayrittäjä, ja sitten onkin niin kuin että hei, että tämmöinen niin kuin telkkarimaailma, niin kuin, joo, mahtavaa, ja mä haluaisin silti tehdä musaakin, ja kyllä mä haluaisin, että sitten mä innostun uusista lajeista, niin sitten mä aloitan jonkun uuden lajin, niin se vie niin kuin täysin, sitten mä menen niin kuin ihan olin, että se on semmoinen
mutta se on varmasti hyvä nyt, kun pikkuhiljaa tuntuu siltä, että mä oon ruvennut oppimaan, saamaan haltuun sitä ikään kuin semmoista, niin kuin, että valjastettua tätä kaikkea energiaa, kiinnostusta. Ja sitten kun sen kohdistaakin esimerkiksi vaikka näyttelijän työhön, jossa pääsee sitten taas niin kuin toteuttaa näitä monia intohimon kohteita ja suuntia niin kuin rooleissa, niin sitten se rupeaa siellä niin kuin ikään kuin olemaan rakentavaa. Ja sanotaan, että ikä hioo persoonasta kulmia pois. Oletko Mikko oppinut olemaan itseäsi kohtaan armollinen? Armollisempi. En ihan niin kuin missään nimessä vielä, niin kuin, ei ole mikään semmoinen niin kuin sen hetki. Mutta kyllä ihan semmoinen, mä huomaan ihan sen semmoisessa, että mä oon sen sijaan, että mä ajattelisin, että ja tämä on ihan, niin kuin, tämä on ihan joka päivästä, minkä mä niin kuin tunnistan nyt. Mä oon jossain vaiheessa päättänyt myös sen, että mä haluan aktiivisesti tunnistaa onnellisuushetkiä ja ikään kuin, niin kuin merkata niitä. Et se voi olla ihan vaikka nyt tämä, että me ollaan täällä kalastajatorpalla, mua haastatellaan, mulla on nyt se makeet Wilsonin kamat päällä ja tenniskentällä jotenkin semmoinen, niin kuin, että me puhutaan mun urasta ja mä tulin Porschella tänne ja muuta, niin mä oon käynyt koulut niin kuin täällä Munkkiniemessä ja asuttu tuolla Lehtisaaressa. Mä oon luistellut ton jään poikki joskus, niin kuin, kun ollaan lumeton avojää niin kouluun ja me ollaan pyöritty täällä ja mä oon tossa Fiskiksen kaltse lioinut ekat kännit ja ehkä tytön kanssa aikaan kerran pussailuttu alkaltseilla ja niin kuin jotenkin käyty diskossa tossa ja mä muistan semmosia, mä olin aina pikkumikko se nuorempi ja semmosia niin kuin epävarmuushetkiä ja jotenkin haaveilua. Et me ollaan tässä ympäristössä ja mä oon tässä tilanteessa ja mä tunnistan noi asiat ja mä pystyn antaa niinku arvoa tälle. Niin se on jotain sellaista niinku eteenpäin menemistä ja ymmärrystä siitä, että mä elän nyt niinku paljon enemmän ja isompaa unelmaa, mitä mä olisin koskaan silloin pikkujätkänä osannut edes haaveilla. Ja se, että et oppii tunnistamaan ne hetket, että silloin kun mä meen aamulla, sanotaan nyt vaikka näin, että puhutaan vaikka tästä Porschesta, niin että se on ollut, mä oon sanonut sen joskus matkalla lätkätreeneihin mutsin jossain, mikä nyt liekkään silloin ollut joku Mazda alla siinä tai Corolla, ja kaikki on ollut siis niin kuin hyvin, mutta kattelu niin kuin jotenkin ikkunasta ulos siinä ja haaveillut, ja tää oli mun äidin kertomana, ja mä oon ollut varmaan jotain 11 tai jotain. Ja sit sä oot, äiti, joku päivä mulla on Porsche. Sit sä oot, hyvä, okei. Niin kuin semmonen, että mä en tiedä mistä se on tullut, että mun niin kuin paras kaveri, Jonin faija oli joku ralliautoilija, eikö se rata-autoilija, ja niillä oli oma firma, ja niillä oli helikopterit ja hienot autot ja jotain. Se oli varmaan jotain tällaista, pienenä on verrannut niin kuin jotain asioita. Ja se ei sinänsä tarkoita, niin kuin, ja mä en puhu nyt niin kuin rahasta, sinänsä vaan konkreettisista ikään kuin niistä niin kuin tavoitteiden ja omien unelmien saavuttamisen niin kuin merkkaamisista. Ja se, että mä aidosti niin kuin nautin, ja se on mulle niin kuin elämän niin kuin jotenkin lisäarvoa tuovaa semmoinen, että mä konkreettisesti tunnistan sen, miltä se tuntuu niin kuin aamulla lähtee himasta ja istuu ton ratin taakse siihen. Ja lähtee ajaan niin kuin jotenkin, että, ja tajuta se, että mä näen sen logon siinä ja mä tunnen, miltä se tuntuu se auton niin kuin alla. Ja ajaa jonkun vaikka niin kuin, ikään kuin näyteikkunojen ohi, mistä hän heijastuu ja katsoo niin kuin tälleen, että on silleen, että mitä tässä näin kävi? Niin kuin jotenkin, että se on jotenkin manifestoitu jossain ja mä oon mennyt niin kuin alitajuisesti jotenkin sitä kohti. Ja sitten kun se tapahtuu, niin mä oon todella onnellinen siitä, että mä tunnistan sen. Että se on mulle vaan semmoinen tietynlainen, että ei sitku enää, vaan nyt. Nytku. Niin. Ja sit kun mä oon sitku eri merkityksessä, mutta ensimmäisestä leffaroolista, jos mä sain Jussi-palkinnon, ja mä ajattelin silloin, vaikka totta kai sitä osas arvostaa, mutta ei mulla voinut olla ymmärrystä siitä, että mitä se merkitsee. Ja mä ihan aidosti ajattelin naivisti silloin niin, että tällaista tämä tulee olemaan. Tässä on eka. Ja sen jälkeen ei ehdokkuutta. Niin kun, vaikka on tehnyt kuinka paljon ja tullut paremmaksi ja paremmaksi. Ja tajuaa, kuinka ainutkertainen se hetki on ollut silloin vasta niin kuin takapotkulla. Ja tämä on sellainen asia, mitä mä kannan aktiivisesti mukana aina, kun mä oon tuotannoissa. Ja mä oon siellä, mä muistutan itseäni, mä katson ympärillä sillä, että jos mä näen, että on paljon tekstiä,
ja monta kuvauspäivää, niin ei tule se, että voi vitsi, tässä on paljon, vaan sitä, jes. Mä oon haaveillut päärooleista. Tämähän oli se, mistä mä niinku 5 vuotta sitten niinku haaveilin, ja mä itkin itteeni uneen niinku silloin, kun mä ajattelin, että mä menetin sen, ja mä en saa sitä. Mä saan nyt tehdä sitä. Nautin nyt, koska nyt kohtaaminen ohi, niinku, että jos sä nyt nautisit, sä nautit koskaan. Ja se on se semmoinen niinku perus ehkä voimavara nyt siinä, ja semmoinen niinku, niinku kypsyminen. Että mä rupeen ikään kuin ajattelen sen sijaan, että kun mä olen saavuttanut ton ja mulla pitäisi olla tätä, niin mä oon onnellinen, niin se on kääntynyt siihen, että jos mä saisin pidettyä tämän, mitä nyt on, niin se olisi ihan mieletöntä. Mitäs Mikko sun suhde tennikseen? Mä olen tenniskentällä. Pelaatko? Miten paljon? No, tää on tämmönen suuri tietyllä tavalla ikuisuushaave, joka on, mä oon ollut pienenä siis jollain tenniskursseilla. Mulla on Broidin kanssa mutsi vienyt sinne. Mä oon varmaan viikko käyty joskus jossain niin kuin talissa jollain tennistunneilla, mutta sitten sen jälkeen siitä on tullut aina semmoinen olo, että mä oon pitänyt tätä tietyllä tavalla semmoisena niin kuin kuninkuuslajina vähän, että tää on kaikista vaikein. Ja sitten tässä on jotenkin, tää on niin makea. Tää on niin kuin fyysisesti tosi haastava. Tää on tosi teknisesti tosi tarkka. Tää on pelillinen. Ja sitten se maailma, mikä siihen niinku liittyy, niin mua kiehtoo se jollain tavalla. Siinä on tosi semmoista klassista, vähän niin kuin, jos mä tykkään swing-musiikista ja semmoisesta niinku klassisesta tyylistä, mihin Porschekin liittyy, niinku, että se on semmoinen ikoni. Ja silleen, että me voidaan mennä vaikka retroilemaan vähän niinku siitä ja mennä taaksepäin, mutta sitten niinku, se on niinku suorituskyvyltään ja vaatimukseltaan ihan viimeisen päälle ja koko ajan menee eteenpäin. Niin semmoinen, että ne on niinku elämän filosofioita tietyllä tavalla, joita itse haluaa jollain tavalla pitää mukana, että mä haluan olla sellainen. Mä haluan tehdä sellaisia klassisia juttuja ja mä haluan kuitenkin joka kerta niin kuin, ja koko ajan uusiutua ja haastaa itseäni enemmän. Ja tennis on sellainen, että mä oon pelannut lätkeä aina, sitten on tullut vähän tämmöisiä jotain ekstremetyyppisiä lajeja tuolta ja täältä ja sitten yhtäkkiä jotain kautta niin kuin sitten innostuinkin golfista ja se lähti viemään. No sitten pääsikin kokemaan jonkun purjehduskokemuksen. Niin sitten se yhtäkkiä vei ja sitten mä olinkin siellä ja kaikkea voi ehtiä. Sitten kaverit aloitti niin padelin, niin okei, jos halusi nähdä niitä päästä peleille, niin mentiin sinne. Ja tennis on ollut semmoinen, että mä aina joka kesä, esimerkiksi Hangossa, kun ollaan oltu kesää viettämässä, niin mä oon aina mennyt pelaamaan, mutta mä aina oon päättänyt. Ja tuossa no Hedman Jari oli tuossa vieressä, niin se aina tulee sille, hei champ, no niin tunneille. Ja sitten mä koskaan niin kuin on mennyt ja se on ollut aina niin kuin puheissa. Ja nyt mä tein sen päätöksen 2 vuotta sitten, kun tuli kutsu Bermuda-turnaukseen. Silloin sanoin Selänteen Teemulle, että joka on ollut siis mulle semmoinen niin kuin idoli lätkäaikoina, ja sitten sekin on niin kuin hauska, että meistä on, me ollaan ystävystytty ja puhuttiin tästä Los Angelesin kuninkaasta, niin Teemu tulee tekee siihen semmoisen cameon, joka näkee trailerissakin. Ja sitten se, että mä pääsin myös yhdistämään. Ja tämä on yksi unelma, haave. Mä sanon nopeasti, kun mä mainitsin sen Los Angelesin kuninkaan, että se hetki, kun me ollaan kaikkien näiden losivuosien ja kipuilujen jälkeen entinen jääkiekkojunnu, joka on ehkä haaveillut jostain NHL-urasta, ja sitten mulla on ollut suuri haave, että mä pääsisin joskus yhdistämään nämä intohimoalat ja tekemään Losissa jotain. Niin se, että me ollaan Losissa, siellä on suljettu Venice Beachiltä, niin kuvausalue rajattu ja siellä ollaan niin vartijat ulkopuolella. Sitten mun parhaan kaverin Antti Luusuhonen kanssa näytellään varmaan paremmin kuin ikinä tosi kovaa kohtausta siinä, missä mä avaudun sille kaikesta itkekännissä siinä. Ja, niin kuin, sitten siellä näkyy niin Malibun siluetit Santa Monica takana, aallot lyö tuossa edessä. Mä näyttelen ammattijääkiekkoilijaa. Ja me kuvataan Losissa. Ja se, niin nämä on semmoisia hetkiä. Kyllä mä niin kuin sen taas merkkasin ja muistin ja tunnustin. Mutta se, että Teemu on esimerkiksi tuossa niin kuin mukana ja mä katson ja tajun sen, niin kuin, että ei vitsi, että elämä on ihmeellistä. Että tämä on niin kuin ajanut tähän pisteeseen, että nyt me ollaan tässä. Ja tästä alkaa muodostua kaava, ehkä jopa resepti, miten hommat otetaan haltuun ja haaveista tulee totta. Kiitos Mikko. Kiitos, tekoja. Kyllä, kiitos. Kiitos.